The photo on the wall caught my attention. In it, the clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Hartman had been playing me all along. Aa, niinpä se onkin, joo. Ja sitten tuossa on se korilla ja tuolla toi hoitsukin taustalla. Ja ne on kaikki tässä juonassa mukana. Mitä hemmetti? Hetkone. Do you have any idea how much trouble you're in? I am famous. I represent a celebrity. They'll be looking for me. Oh, that's how you want to play it? Is that how you want to play it? Really? Okay, that's how we'll play it. It'll be hardball all the way. You're seriously, man. I'm willing to forget the whole thing if you let me out now. Just let me out. Hey, Barry. Ow, about time. Barry, man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no. The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Oh, speaking of asses, that Fed gave me a real hard time. But I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, but when I got here, two goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. That'll teach her. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. Laitanko menee nyt täältä? Joo, täällä on se office. Toivottavasti me täältä nyt vielä sitten löytyy. These were all the pages I had on me. And more. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea. Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Siitä pieni mielipuolinen hymy. Hymy nousi Alanin kasvoille. Ei taida Alan sittenkään olla ihan kunnossa. Okei, okay, kun taas paeta sitten. Oi, saakeli. Jaha. Ai mulla ei oo muuten taskulampu, mulla on vaan tää pistooli. Kasvaaks toi? Tää kasvaa perhana. Joo, aukasin nyt vaan se, mitä... Onko tää näpyttä? Noi. Mennään. Oh, shit. Lentäviä saakeli huonekaluja. Pääsekö? Aha, en pääse sieltä. No niin. I needed light to get the possessed bookshelves out of my way. Me muistetaan nyt, kun käytiin vähän tutkailemassa. Täällä on tää generaattori. Todellakin mennään sinne. Pistetään tää heti päälle. Oi. Rieltä ja siitä. Montako kertaa tää oikein vaatii? No niin, kato kun huonekalut tuhoutuu. Nohan tää nyt tuotu, ei me tarvitse kattoo sitä. Oliks täällä televisiossa vielä jotain? Ei ollu. Mitähän Andersonilla kävi? Niitä ei oikein näy missä. Mä rupesin hetken ajattelemaan, että toi terapeutti olisi se Thomas Shane, mutta se olisi vaan muuttanut nimensä. Hetkone. Pitäis mulla laittaa uudelleen se generaattori päälle.
Näyttää siltä, että tuolla on vielä kampetta vaikka kuinka paljon. No niin, come on. Katsotaan nyt, kun näin tuhoutuu sitten. Siinä on vielä. Tuonne uskallan mennä, ennen kuin nämä kaikki on tuhoutunut. Jaha, ja taas se meni pois päältä. No niin, tuhos nyt ne. Tuolta ne kohta uskaltaa mennä. No, mennään katsomaan. Siellä on liikaa vielä. Liikaa vielä tavaraa. Oi saakeli, mikä... Aha. Ai, tuleeks ne oikeesti vielä päälle? Oi, jaha. Just mä kävelin, niin ilmeisesti semmoista päin. No eihän tässä nyt auta mikään sitten. Mutta kun ollaan vaan täällä niin pitkään, että... On vissiin tuhoutunut kaikki. Oho. No. Noniin. Vai tää lähti ihan alusta, niin on noin kivat sillä. No voimme ihastella tätä täystuhoa, mikä tää luo tässä. Hop, lisää valoa. Ja oikees... Tuossa äsken oli vielä sitä tavaraa, mutta kun se ei... Tullut tuohon valokeilaan suoraan. Kaikki ei osu tuohon ilmeisesti. Mitä tuo alhaalla on? Teenkö saman virheen nyt ja menen tuonne alas? Mä tiedän oikein, tuliko ne äsken mun päälle siellä vai ei. Niin tuonne mä en päässyt. Vai käveliks mä vaan niitä päin äsken? Ja kyllä noin... On ne tulossa sieltä mun päälle, perhana. Hulluu sut touhuu, hemmetti. Tarvii siltikin varmaan koittaa mennä tonne alas. Vaan väistellä näitä. Älä nyt! Hei, mene! No eihän se nyt loppunut. No kyllä se nyt loppu. Mistä mä pääsen? Oi! Ai! Vitsi, että menee paljon elämää tästä. Mene! Ei nyt saa olla kunto loppu tässä kohtaa, hei. Helevi. Pääsenkö tänne? Pääsin. Lare. Tää musta mulla on ainakin plare. Saatan kohta tarvita sitä. Oho! Taidaan tarvita sitä saman tien. Okei, mä haluun taskulampu. Mulla on tosi turvaton olo nyt. Ilman sitä taskulampu. Manuskripteikin vaan löytyy. Mikä juice? Ah, tää televisio. Vittuus tää nyt mihkään ees. Onks tää vaan joku ihme rallimainos? Tai siis joku ralli, joku elokuva. Joo, ei me nyt jäädä sitä kattomaan. Holy shit. Taskulampu, checkpointti tuli siinä. Oikein kiva. Onks mulla tota... Ei mulla oo kyllä mitään nyt. Aha, tuo tulee läpi tuolta. Tule vaan. Täällä mä olen. Pääskö sä sit? Tarvii mennä tuohon syvennykseen sitten piiloon tuota. Se sieltä tulee. Oi, saakeli se tuli äkkiä. No niin. Okei. Not good. Okei, nyt on mun... Chanssi. Mennään.
Uskaltaako täällä kattelo ympärilläs? Ei hyvä idea, ei hyvä idea. Nyt se ehkä pääsi tähän tilaan. Oo, se tuli jo. Hei, hei, hei! Ei, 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 ei. Ai saakeli! Mihin pitää mennä? No mitä hittoa? Liiku alan. Ai saakeli tätä elämää. Sen paremmin sanos. No ei täältä päässy mihkään. Okei, nyt mä löysin. Mä löysin tonkika. Noi. Täällä on jollain taskulamppu. Okei, okei, anna se hemmetin taskulamppu tänne. No voi vittu sun kanssa, koita nyt juosta. I found the car, but the gate's locked. You're gonna have to go through the hedge maze over there. Barry, I don't have a light. Take this, Al. Todellakin otan tänne se. Oh god! Look at the house, Al! Look out! Oho. Wow, wow, mä katsoin tuota taloa vaan, mä keskittynyt yhtä, että mitä lentelee ja mistäkin. Hup. Lisää vaan tulee. Voi hemmet. Ai saasta. Missä tää yks tuossa? No, tuhoa se nyt. Moi. No joo joo, kohta. Mä katsoin ensin vähän ympärilleni. Jes, pattereet. Pystyykö tän tuhoamaan? Pystyy. En tiedä, halus mennä sinne. Kukaan mä nyt menen, kun se oikein pystyy tuhoamaan. Ai, meillä on mitään kiirettä, kun kaikki on ihan hyvin. Mä oon jo tottunut tähän pimeydessä sekoiluun. We are all right. Nothing to worry about. Mitä tapahtui tosiaan kaikille noille potilaille, jotka tuolla talossa äsken oli? Se pistää vähän miettimään. Onks tossa manus? Ei, se olikin joku valkoinen kivenpalainen. Nyt mä sitä haluun mennä takaisin tänne taloon. Mistä mä äsken tulin? Tullut täältä päin. Onks täällä vielä... Aha, me ei päästä sinne. Okei, siitä tulee vielä damagekin jopa. Eli mä juoksen tuonne valoon takaisin, että mä saan mun heltit täyteen ensin. En voi hyväksyä tällaista. No ja sitten mennään kattoo Barry. Jos tää nyt jaksais juosta, mut kun... Maailman paskin kunto, mitä videopelihahmolla on koskaan ollut. Alan Wake. Mihin se nyt meni se? Jätkönä, eikö meidän pitänyt tästä äsken? Eiku mitä? Mistä tää nyt haluat mennä? Seurataan sitä minimappiakin, se näyttää tänne päin. Päästäis me tosta mukaan johonkin. Okei, okay, päästä. Tuolla on sitä labyrintissä. Nää on aina hauskoja paikkoja. Oli joku logiikka. Joku logiikka, millä pääsee aina labyrintistä pois. Jos tiedätte sen, niin pistäkää kommentteihin. En tiedä, oliko se vaan, että käynyt aina oikeelle. Ai, pitihän se arvata. Pitihän se arvata, että takaakin tulee. Pitää kuitenkin tutkia tää alue. Se on collectible. No
semmosia manuskripteja ainakin. Jaha, ja sitten lisää tulee. Päällä saatiin vähän ammuksia. Ota tulla vaan. Mulla on taskulamppu. Mulla on todellakin taskulamppu. Noni, mennä sieltä. Ai! Wow, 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 wow! Hei, hei, hei! Höp! Siin teille. Lataa, lataa äkkiä nyt. Tuo iso tyyppi on vielä tossa. Ootas kun mä vähän latailen. Sopiiko? Noin. Hetkoinen. Tänne päin ilmeisesti. Aino vatsia takanapäin oli vielä jotain mun mielestä yksi haara, mitä ei käyty katsomassa. No niin, hyvä. Hyvä, että tuli manuskripti. Nyt tulee ehkä mun yksi lempilaine tässä pelissä. Itse kun mä muistaisin ne vuorosanat, mutta se oli jotain, että you get two pills in the morning and you will feel fine and calm. Katsotaan, onko tässä se kohta. Ei se ehkä ihan vielä tule, mutta vitsi kun mä muistasin sen kokonaan. Halusin kokeilla, saanko mä sen kuulostaa yhtä hyvältä kuin tässä pelissä. Mun mielestä ihan justiinsa se on. Melkein on muistin sanat, mutta tuo on kyllä hyvä, että two pills in the morning. Ja sitten yhtäkkiä muuttuu, and you will not feel nice and calm. Anna tulla. Ai ai. Pistetäs tohon tommonen. Oi, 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 oi! Ai saasta. No, saakelin linnut. Pois siitä. Hop! Teen nyt jotain. Hemmetti. Tohtori. Calm the fuck down. Okei. Okay. Että tule tänne linnut, perhana. Oliko siinä? Tohtorikin saatiin tuhottua. Oi, siinä olisi ollut flare gun. Tuolla olisi onnistunut toi varmaan tosi helposti. Tarvii muuten muistaa, mä oon tosi vähän käyttänyt tuota flare gunia ylipäätään, että aina kun mulla on ollut se, niin unohtanut sen olemassaolon aivan totaalisesti. Jaha. No, tässä ei ole mitään hätää. Ei mitään hätää. Kuva. Äänikästi. Vai me jatketaan eteenpäin. Tuo tuskin oli mitään tossa äskeisessä alueessa, missä mä sen tohtorin tuhosi. Taas ei oo kahvia löytynyt pitkään aikaa.
Ja nyt tekee taas kahvia mieli. Mä en oo juonut ees aamukahvia, kun mulla ei ollut maitoa, saakeli. Shotgun. Nice. Nyt on varusteet selvitä tästä tilanteesta. Basiliasta. Oho, mikäs sieltä tulee? Sieltä puskista. Oi, täytähän onkin enemmän kuin uskonutkaan. Älä tussi. Uska perversit yllätti. Niin. Sitten. On täältä kyllä kivat näköalat näin yölläkin kattella. Jes, lare. Flashbang ei olisi kiva saada kans. Jaha. Not like this. Oi. Saakeli. No niin, grillata portti pois. Onko portit jo auki? Itse tykkään siitä biisistä. Lapsesta asti pitänyt siitä. Pistäkää kommentti, jos tiedät, että on biisi. Samuli Edelman, niin joku ihana valo tai jotain taisi olla. Emil made me do it. Ei kun Emil made Tom do it. Tähän mä oikein lue. Mitäs täältä löytyy? Patterita ammuksia. Missä on parry? Oi! Tää tippuu kyllä yllättävän helposti nyt nää tyypit. Ha? Tuttu tippu vain ennen kuin mä edes kerkisin ampuu sitä. Haluus mä mennä tänne jo? Siin tuli checkpointti. Tarvikkeita vaikka mitä. Siis jäikö tänne nyt jotain? Mun on pakko katsoa, kun toi näyttää nyt paikalta, mistä pääsee eteenpäin sitten. Mä mieluusti juoksisin tän. Hetkonen! Katos, täällähän on jotain. Missä? Tuolla. Joo, hyvä, että tultiin katsomaan. Sieltä, niin mitä me löydetään? Flare gunny, nice. Vaan tosiaan pitää muistaa, että sekin vaihtoehto on olemassa. Pelastaa meidät monesta tukalasta tilanteesta. Paljon kaikki ääniä kuuluu täältä. Muun muassa lintuja. Tarvii kokeilla, jos niihin lintuihin pystyy ampua tuolla flare gunilla, niin tippuuks ne heti. Parry vissiin tuolla, että ei mennä sinne missään nimessä. Ne kaikki ole muualla. Jes, manuskripti. Olemme aika hyvällä prosentilla noi lehtiset on löytänyt. No niin, ja taas sulla loppuu kunto. Luulisin, että kunto vähän kohoisi tässä, kun joutuu koko ajan ravaamaan. Mutta ei Alanilla. Se vaan heikkene. Barry, well, I slammed it shut when the nasty showed up, and the key fits kind of loose in the lock, so, Mitä tapahtuu? I'll find it, don't worry about it! Jaha, ja sieltä tulee. Arvelinkin, että joku tulee selkä. Ajattelin, että tulee vähän enemmänkin. No, ei siinä... Antaa tulla vaan. Hei, en mä sanonut, että tää tulee jostain sivusta. Hei!
Hei saakeli, heiluta sitä isoa vasaras. Siinä. Saakeli soikko. No et sä nyt tuu vaan sieltä, hei. Oi saakeli, että tulee taas aivan liikaa. Oi, oi, oi. Ammu, ammu, ammu. Oi, taas saavutuksia tuli niin maan perhanasti. Kaksi eri saavutusta. Sama aika. Oh shit, oh shit. Noi. Joko sä nyt sait sen auki? Kiitos. Oli jo aikakin. Al, please tell me we're headed for the nearest. You're now leaving Bright Falls. Come back soon, sign. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Al, how can you know that? I know, Barry. I can... Al, I... No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out!